saata vittu sun kalterin vedä päähän. Kalterin pää vittu. Siitä se lähtee. Kaikki tänne vittu tulee minulle uhoon. Vittu vedä verta sinun naama vittu runkkaan. Persettä naama. Joka puolelta. Ruskee naama. Sitten uhoot mulle. Perkelee. Vittu paska. Vittu sulla on rahaa vaikka kuinka paljon juoda. Mulla ei oo rahaa vaikka 2 kaljaa juoda. Minä olen tullut tänne Siilinjärveltä. Täällä on niin vitusi näitä Kuopio-pellejä, jotka mulle uhoo aina vittu sun tarvi. Lähte tässä penkissä, kun meillä on istu tässä 15 vuotta. Uhoo mulle. Uhoo mulle. Vittu koko Siilinjärvi tulee sulle uho kohta. Päätä, perkele. Tule mulle vittu uho. Minä tulin tuolta Siilinjärven korvesta. Tule mulle uho vittu kaupungin pelle. Minä olen täällä vittu täällä jo helvetti. Saatana. Yeah!